Tervetuloa Polyglot-podcastiin. Tänään on myös suomenkielinen jakso, ja meillä on Jyri Salminen, mun ystävä lähes 10 vuoden takaa, jonka mä tapasin itse asiassa juuri kielitapahtumassa. Lingua, Cafe Lingua tapahtumassa maskotissa viidennen linjalla, vai oliko se kuudes? Joku niistä taisi olla viides linja. Jyri, suunnilleen. Joo. Haluatko sä kertoa jotain itsestäsi? Mikä on se tärkein juttu, mitä jokaisen ihmisen tarvitsee tietää Jyri Salmisesta ensimmäiseksi? Tärkein juttu on paha kysymys kyllä. Mutta... Mä ajattelin, että pistetään sulle tämmöinen ekstra kysymys. Niin. No, mitä tässä tulee mieleen? Niin No tulee vaan mieleen tämä urakehitys tässä, että minä olen diplomi-insinööri koulutukselta, sitten olen lopettanut ne hommat ja nyt olen kiinnostunut TV- ja elokuvaalasta. Ja viimeisen parin vuoden aikana etsinyt sieltä ja saanutkin töitä sieltä. Et minun menee silleen tavallaan niin kuin harrastukset ja työt vähän sekaisin. Et minä harrastan näyttelyä ja olen tehnyt jotain pieniä puheenroolejakin ja paljon noita taustanäyttelijän hommia ja sitten tykkää kuvata videoita ja editoida ja ohjata ja tälle. Että ja se on nykyään se sellainen pääasiallinen kiinnostuksen kohde. Sen lisäksi on vapaaottelu ja kuntosali. Eli sanoisit, että sä oot niinku harrastelijanäyttelijä, amatöörinäyttelijä. Niin. No varmaan niin kuin kokenut harrastelijanäyttelijä. Okei. Eli Jyri Salminen, entinen diplomi-insinööri. Tai siis, okei, eihän kukaan sitä sun titteliä vie pois, mutta entinen diplomi-insinöörin töitä tehnyt, nykyinen näyttelyä harrastava, kokenut näyttelyä harrastava näyttelijä, mies, joka on kotoisin... Imatralta, kyllä. Imatralta, mistä kuuluisa Imatran kaunis patokin on. Tai Koski. Koski, niin. Jyri, mikä olisi sun niinku suurin unelma tällä hetkellä? Suuri unelma. No niin, tämä on vähän niin kuin eri elämäosa-alueella, että jos nyt jatketaan tuosta urapuolelta, niin haluaisin just työllistyä TV-elokuva-alalla ja tehdä niin kuin omalla luovuudella tai sellaisia luovuutta vaativia töitä. Ja niin. Kyllä, että niin kuin tulisi pienestä isän niin TV-elokuva-alalla. Ja sitten isoin kiinnostuksen kohde on kyllä näyttely. Niin. Ja missä roolissa kielet... Taisi isompi rooleja siinä. Missä roolissa kielet on tämän sun unelman suhteen? Tarvitsä kieltä tai kieliä, että sä pääset tuohon unelmaan? Niin, no... Kyllä voi tarvita, mutta kyllä mä riittäisi ihan lähtökohtaisesti Suomen tasollakin, mutta... Eli kuitenkin... Jos osaisi niin kuin vaikka eri aksentteja englannilla, niin siitä olisi tosi paljon hyötyä. Nykyään meillä on vähän sellainen rallienglanti, puhuu ihan kohtu hyvin englantia, mutta siinä on niin kuin se suomalainen aksentti, mikä toki sekin on sellainen, mitä voi hyödyntää siinä. Ja sitten me olisin kyllä kiinnostunut asumaan osavuoden jossakin Meksikossa tai Kolumbiassa ja siellä sitten. Olisi hauska etsiä sielläkin jotakin rooleja. Ja sitten kun itse on niin erinäköinen kuin mitä meksikolaiset yleensä, niin se voisi auttaa siinä myöskin, että löytäisi. Tarvitsisitko sä espanjan kieltä vai riittäisikö toisaalta ulkonäkö kyllä ihan niihin rooleihin yksinään ilman puolisanoja? Kyllä tarvii osata espanjaa.
Joo. Okei. Mä haluaisin kysyä tämän unelmakysymyksen, koska myöhemmin keskustelussa ehkä tulee jotain asioita mieleen, jotka yhdistää kielten osaamisen ja sun unelmat toisiinsa, vaikka tuossa nyt tulikin ihan hyvin vastauksia. Joo. Ja mä haluaisin nyt ihan alkuun aloittaa ehkä kunnolla siitä, että mitä kieliä sä osaat? Joo, no tällä hetkellä käytämme niin kuin viikoittain suomea, englantia ja espanjaa. Ja sitten me on opiskellut myös venäjää, ruotsia ja portugalia. Miksi sä osaat espanjaa? Mä olin just siellä teknillisessä yliopistossa, niin opiskelin siellä yhden kurssin espanjaa. Sitten yksi päivä tuli kaveri vastaan, sanoi, että hän oli päättänyt hakea tänne Meksikoon vaihto-opiskelijaksi. Sitten se oikeastaan siinä heti oli silleen, että okei, että minä haluan lähteä sinne myös. Ja tiesi se kaveri jo tällä, mikä on niin kuin miettinyt tosi tarkkaan, että mihin lähtisi. Se on varmasti hyvä paikka. Ja se Espanjan kurssi sitten, mitä kävi sieltä, niin sain siitä hylätyn. Ja sitten lähdin sinne Meksikoon ja siellä niin se oli semmoinen Querétaron kaupunki, niin siellä ei kyllä pärjää ilman espanjaa kovinkaan hyvin, että jotkut nuoret osaa englantia, mutta esimerkiksi sitten me tapasin 2 viikon jälkeen yhden naisen, kenen kanssa aloin seurustelemaan ja hän ei osannut yhtään englantia ja No sitten siinä oli hyvä motivaatio oppia. toihan on heti niin kuin syvään päähän ja sitten saman tien parisuhde ja tyttöystävä. Ja toihan on niin kuin paras tapa oppia. Kyllä, se on hyvä motivaatio. Eli milloin tämä oli? Sä olit Tämä silloin oli, vielä opiskelija jossain yliopistossa. joo, Tampereen teknillisessä yliopistossa oli 2008 syksy ja 2009 kevät, kun asuin Meksikossa. 15 vuotta sitten, 14 vuotta sitten. Ne. Tuntuuko se entiseltä elämältä nuo ajat? No, kyllä mä nytkin melkein joka viikko juttelen yhden meksikolaisen kaverin kanssa ja sitten viime vuonna kävin myöskin, olinko 3 viikkoa Meksikossa. Ja Mä oon sen vaihto-opiskelun jälkeen varmaan joku 7 kertaa käynyt Meksikossa. Sä oot Ainakin aina ollut silleen. näiden tyyppien kanssa yhteyksissä, jotka sä tapasit ekalla kerralla jo, vai? Joo, osaan on ollut yhteydessä ja on viimeksi niin pääsin majoittumaan yhden kaverin luokse. Joo. Sä sanoit, että sä oot Imatralta ja sä mainitsit, että Espanja tuli vasta yliopistossa Tampereella. Ja mä oletan, että Joo. noin muutkin kielit, mitä tuossa myöhemmin tuli, että ne oli varmaan sitten jossain korkeakoulussa, niin ymmärsikö mä oikein, että ala-asteella, tai siis peruskoulussa tai lukiossa sulla ei ollut sitten hirveästi vielä mitään kieliä? No, siellä oli tietysti ruotsi oli ja sitten opiskelin myös venäjää silloin. Että Imatra on siinä Imatra keskustasta 7 kilometriä Svetogorskiin, niin sitten kun täytti 18, niin mä käytiin ja ostaa bensaa sieltä Venäjältä. Ai Tupakka. se oli niin lähellä. Joo, sinne pääsee pyörälläkin ihan. Oliko sun pitkä vai lyhyt ruotsi? Lyhyt ruotsi on. Varmaan taisi kirjoittaa C ensin, että ei ollut mikään huippu. Tykkäsit sä? En tykännyt, että sehän siinä olikin. Tykkäskö kukaan? No, aika harva siellä, kun ei Itä-Suomessa tarvii ruotsia. Et siellä on järkeämpi olisi toi Venäjä ollut silloin. Osasko monet Imatralla venäjä? No, yllättävän vähän ehkä. Okei. Miten te pärjäsitte Svetogorskissa? Puhuitteko kenellekään vai te vaan tankkasitte siinä?
Niin, melkein se oli siinä, ja kyllä siellä sitten oli niin kuin suomeksi saatto lukea, niin että näki, että mikä on pizzeria ja tälleen. Ja sitten Mutta joo, englanniksi vai? kyllä mä siis silloin osasin jo lukea kyrillisiä kirjaimia, että sehän nyt auttaa jo jonkun verran. Oliko se vaikeaa? Venäjän kielen opiskelu vai? Ei, kyrilliset. Uudet aakkoset. No, mun mielestä se ei ole hirveän vaikea. Niitä ei kuitenkaan kovinkaan paljon. Niin. Joo, samaa mieltä. Mutta jotkut sanoivat, että voi vitsi, se on niin vaikea se venäjä, kun Niin, tässä on ne se ehkä kyrilliset. ennen kuin aloittaa, se voi olla sellainen vähän kynnys aloittaa, kun ajattelee, että se eri Ja kirjaimet ja tälleen. joo. Ja kyrillisten jälkeen joudut sä opettelemaan mitään muita vai onko latinalaiset ja kyrilliset ainoat, mitä sä saat lukea ja kirjoittaa? Joo. Oletko sä matkustanut jossain Aasiassa tai jossain, missä olisi sit kiinalaisia merkkejä tai jotain? Joo. Joo, itse asiassa mä olinko 2 vai 3 kertaa työmatkalla Pekingissä ja sitten ollut tuolla Intiassa ja Nepalissa ja Thaimaassa. No, tuliko tilanne, että sä olit välillä ihan lukutaidoton ja sä tunsit itsesi lapseksi tai olis tommosia? No, ehkä se Kiina tuntuu jotenkin vähän haastavalta. Ainakaan silloin, kun mä olin Kiinassa 3 kuukautta kesätöissä, silloin ei ollut melkein mitään englanniksi. Kaikki oli kiinalaisilla merkein. Mun oli vaikea päästä edes lentokenttäalueelta juna-asemalle, koska mä en vaan sanonut lukea mitään. Niin, kyllä se on haastavaa. Joo. Joitakin, silloin joitakin sanoja osasin Kiinaa, niin kuin, mitä vaikka tarvitsee taksissa, että suoraan vasemmalle, oikealle ja tällaisiin opiskelin. Sä opiskelit Kiinasta ihan vaan tolleen Niin muutamia sanoja opiskelin. perusfraaseja. Ja sitten aina välillä kyselin nyt kiinalaiset, että sille oli kyllä kiinnostunut siitä kielestä, kun Joo, mutta et sitten kyselemällä kuitenkaan. opin joitakin sanoja. No ei se sitten. No olisi se ollut kyllä tuolla alalla tosi hyödyllinen. Näyttelemisessä vai diplomi? Ei, Missä nyt? silloin me oli diplomi-insinööri töissä. Joo. Siellä on, joo. Niin eli kaikille, jotka rupeaa diplomi-insinööriksi, nyt kannattaa opiskella Kiinaa. No kyllä, varmasti. Riippuu tietenkin firmasta, mutta kyllä kansainväliset firmat on aika... Saa Kiina on niin iso markkina. Joo. Entä näyttelemisessä? Olisiko ollut hyötyä, jos saisit silloin opetellut Kiinaa ja puhuisit nyt tosi hyvin? En tiedä. Me on ollut yhdessä, tai yhtä kiinalaista sarjaa kuvattiin Helsingissä. Ja olisiko ollut viime vuonna. Joo. Olisiko sieltä sitten voinut hakea jotain pientä puheenroolia? Jyri, mä sanoin, jos saisit opetellut Kiinan silloin ja puhuisit nyt sulavasti ja sä menisit vaan Kiinaan. Mä sanon, saisit yksi isoimpia julkiksi siellä. Niin. Kiinassa oikeasti riittää, että sä oot valkoinen ja sä puhut Kiinaa, niin Joo. se tulee ihan hito. Mulla ei ole mitään mahista olla Kiinassa, mikään julkis, mutta oikeasti sun niin kuin parta, sun kaikki, sun ulkonäkö, hitto, saisit Kiinassa, saisit iso tekijä näyttelijänä. Joo. Tai ihan mitä vaan tekisit. Joo, siis mä oon kuullut kanssa, että joitakin, vaikka ei osaisi yhtään kiinan, ne saattaa haluta johonkin messuille mukaan sinne vaan niin kuin maskotiksi tai mikä se seisoskelee ja pisteellä. Joo, mä oon kuullut, että on jotain Eurooppa, tai siis sanotaan nyt, en mä tiedä mistä maailmassa, mutta valkoisia ihmisiä, jotka on perustanut jonkun bändin, tai siis ne ei ole, mä kuulin tälle, että ne vaan laittoi joku 3 tyyppiä yhteen, ja antoi niille jotain soittimia, ja ne ei edes osannut suunnilleen soittaa, mutta sitten ihan hitosti Ne. väkeä tuli kuuntelemaan niitä, niin kuin ton tyyppisiä, No niin joo. rima ei ole korkealla, tossa olisi Ne. ollut mahis sulle, mutta no, Ne. No ei se ole vieläkään liian
myöhästyisi. Ei ole. Vielä ehtii, tai sitten viimeistään seuraavassa elämässä. Niin. Tai en mä tiedä, mitä sä valitsisit, jos sä syntyisit nyt uudelleen. Jos sä voisit valita, mitä sä puhuisit äidinkielen. Mitä sä valitsisit? Oot sä miettinyt ikinä? En ole ikinä miettinyt kyllä. Kyllä Suomi on tosi hyvä paikka. Ehkä jos sitten haluaisi kokeilla jotain uutta, niin kyllä se ehkä se Espanja sitten olisi. Eli jos sä voit valita, niin sä syntyisit uudelleen meksikolaisena. No sekin, siellä voi syntyä tosi haastavaa elämäntilanteeseen, kun Suomessa pärjää kaikki. No, okei, silleen se on vähän. No miten jos sitten Espanjaa vaikka, Espanjan kuninkaallisperheeseen tai johonkin, no Espanjaan. Onko parempi? No. Niin, ei sitä ikinä tiedä. Sen näkee vasta myöhemmin, mikä on ollut hyvä. Kyllähän jostain tosi vaikeista oloista voi syntyä jotain tosi hienoakin. Niin, no mutta mä mietin tavallaan ihan vaan, että jos valitsee vaan sen kielen perusteella, eikä niin, no tarkemmin. Espanja. Joo, ei tarkemmin mieti just sitä, että Tykkää, millainen elämä. Ainakin latinokulttuureista. Espanjassa on ollut vähän vähemmän. Joo, okei. Sitten sä sanoit kanssa, että Venäjästä me puhuttiin jo. Sitten oli Portugali ja joku muukin kieli, mistä sä et vieläkin Joo. Joo, se toinen oli ruotsi ja siitä ei ole hirveästi kerrottavaa. Niin joo. Ei, mutta Ruotsista mä halusin vielä lisäksi kysyä. Jos saisit presidentti, silleen, ei, Suomessa presidentillä ei ole valta, mutta jos kuvitellaan, saisit tämmöinen kekkosmainen presidentti, jolla on niin kuin rajaton valta, tai no, lähes rajaton. Mitä sä tekisit ruotsin kielelle? Pitäisit sä tavallaan pakollisen ruotsin, vai antaisit sä ihmisten valita pakollisen kielen sen tilalle, vai olisiko silleen, että ei tarvitsisi mitään kieltä tilalle ottaa? No kyllä, kieli on hyvä osata. Varmaankin ottaisin pois sen pakollisuuden. Siitähän monet vähän niin kuin vihaa ruotsikieltä sen takia, että niitä on pakotettu. Ja se on kuitenkin aika pikkuinen kieli, jos miettii koko maailman mittakaavassa. Ja just vaikka Imatra, niin ei siellä ole ketään suomen ruotsalaisia. Eli siellä se Venäjä oli paljon niin kuin yleisempi. Kannattaisi se pakko Venäjä? No silleen, että saisi itse valita englannin lisäksi jonkun kielen. Sais vai olisi pakko? Olisi pakko. Eli pakkokieli. Olisi joku pakkokieli. Niin. Olisiko pakko englanti kuitenkin vielä? No kyllä se on mun mielestä tärkeää. En ole ihan loppuasti miettinyt näitä asioita, mutta tällä äkkiseltä sanoisin, että englanti ja sen lisäksi joku toinen kieli pakollisena. Mutta sä et niin kuin ajattele, että se vaikka sanoisit, että ei ole enää pakko englantia, että ei tarvitse englantia opiskella. Saatte niin, valita vaan. Itse olen kyllä ollut tosi riippuvainen ja tarvinnut paljon englantia. Ainakin omaa kokemuksen perusteella sanoisin, se olisi hyvä olla pakollinen. Miksi? No ihan, jos vaikka mihin tahansa matkustaa, niin kyllä englannin kuitenkin pärjää huomattavasti suomeen paremmin. No joo, kyllä vähän suomeen paremmin. Mitä sä luulet, tuleeko mikään kieli syrjäyttää englantia? Ikinä. No, se on vaikea sanoa, mutta en usko, että ainakaan lähitulevaisuudessa. 100 vuoden päästä. No en usko. Onko se englanti vieläkin isoin silloin? Kyllä uskon. Tai siis silleen, että onko se nyt isoin. Riippuu tarkoitetaanko sille, että äidinkielenä vai ihan muuta. No silleen yhteensä. Niin, no kyllä nyt, jos pitää jotain veikata, niin uskon, että se on vielä
puhutun kielissä. Missä vaiheessa sä pudottaisit englannin pakollisuuden pois? Mitä se vaatisi? Se vaatisi. Jos kuvitellaan, että skenaario on se, että menee vaikka 500 vuotta, 1000 vuotta, englanti ei ole semmoisena kuin nyt, se on hajantunut pieniksi kieliksi, tai sitten on joku toinen kieli, joka on mennyt ohi, niin semmoisessa tilanteessa, että vaikka englanti ei ole edes 10 isoimman joukossa, niin olisiko niin, se no vaikka sitten. semmoinen, tai... Joo. Kyllä varmasti, mikä on käytetty kieli, niin sitä nyt olisi hyödyllistä saada. Tai kun sä oot olleen niin kuin kansainvälinen kieli, että sitä lähes joka maassa varmaan opetetaan. Oletko sä tyytyväinen, että se on englanti, vai mitä sä toivoisit, että olisi sen tilalla? No, suomalaisille tietysti on helpompi tuo espanjan lausunto. Joo, että espanja Mutta voisi olla parempi. No, se on oma suosikki, mutta en tiedä. Kyllä, mä olisin juuri sun puolella tässä. Mä sanoisin, että espanja. Ja muutenkin espanjan kieli on kasvamassa seuraavien vuosikymmenten aikana. Se on Niin, kasvava kyllä. kieli. Entä miten sun perhe? Osaatko sun perheessä muut kieliä yhtä paljon kuin sinä? Sä oot kuitenkin opiskellut ja osaat jollain tasolla aika montaa. Joo, varmaan toi. No itse asiassa pikkusisko opiskellut äidinkielen opettajaksi. Joo. Sille hänellä on kieli mukana elämässä. Ja sitten pikkuveli oli taas Japanissa ja Etelä-Koreassa vaihto-opiskelija. Oho, osaatko sen Niin, molempia? kyllä ainakin jonkun verran, mutta en osaa sanoa. Tää, sille on niinku kiinnostunut noista kielistä. Se on Eli, opiskellut niin joo. molempia. Plus sitten on varmasti taustalla ne suomi, englanti, ruotsi noiden lisäksi. Niin, ja sitten näitä, mitä nämä nyt on, ohjelmointikieliä. Oho, okei. Okay. Isoveli ja pikkuveli osaa ohjelmoida. Joo. No Mitä ei. siellä sitten on, siellä on jotain Pythonia ja C++, mitä kieli se nyt onkaan. Joo. On ainakin tavallaan kansainvälisiäkin. On, no. Mäkin alan niitä opiskella nyt tässä syksyllä siellä Lapissa. Luonnollisten kielten lisäksi otan vähän noita ohjelmointikieliä, kun alan opiskella tuota tieto- ja viestintätekniikkaa. Mites sun vanhemmat? Mitä ne osaa? Osaatko ne englantia? Jonkin verran englantia. Siinähän se taitaa. Onko sun molemmat vanhemmat imatralaisia? Ne on alkuja niin kuin Kouvola seuduilta. Kymenlaakso. Mitä se oli? Kuusankoski ja sitten tämä Kausala. Joo. Puhuuko ne jollain murteella? Vai onko sun ja sisarusten murre tullut siitä, että te olette asuneet Imatralla? On varmasti, joo. En ole ihan varma, mutta olisiko näin, että isäkin käyttää mä ja sä ainakin välillä, kun ne on ennen Imatralle muuttoa asu Helsingissä useat vuosia. Eli sun vanhemmat ei puhu murretta, mutta kaikki te sisarukset puhutte sit sitä paikallista. Onko se näin? Koska te olette kasvanut siellä. Kyllä nekin jotain murretta puhuu. Mutta ei samaa vai? Onko se niin? No, todennäköisesti se on vähän niin kuin yhdistelmä koska useista murteista, mitä itselläkin on. Puhu monesti miehesi ja joskus saattaa nykyään tulla mäjää säkin. Ja sitten... Hyvin sä oot vastustellut. Sä oot asunut kuitenkin koko sen ajan niin. Mun mielestä Helsingissä, kun mä oon tuntenut melkein 10 vuotta, mutta niin. Sä pidät kiinni siitä sun imatralaisesta identiteetistä ja puhettavasta. Se on hyvä. Se on Joo. hyvä, Jyri. Älä luovu siitä. Niin.
No en mä ainakaan tietoisesti ole luopumassa. Okei, tuo on mielenkiintoista kuulla, koska niin kuin tiedät, mä oon saamassa lapsen tässä syksyllä. Ja niin kuin tiedät, mun vaimo puhuu tietenkin sille sitten venäjää ja ehkä vähän isompaa, vähän ukrainaankin. Niin mä sitten puhun suomea. Molemmat tietenkin omaa äidinkieltä. Mutta koska me tullaan asua siellä Rovaniemellä, niin mä oon miettinyt hitto, että meneekö se sitten silleen, että se puhuu niin kuin rovaniemeläiset, koska se ei varmaan riitä, että mä puhun vähän niin kuin Etelä-Suomessa enemmänkin, jos kaikki kaverit ja ympäristö käyttää sitä paikallista murretta. Niin. No tuosta muistui Imatraa yksi kaveri, kuka puhuu mä ja sä. En enää muista mistä syystä. Kyllä joillakin on sellainen. Oli... Että se ei välttämättä edes vaikuta se ympäristössä. Okei. Joo, mielenkiintoista. Miten sun isovanhemmat? Osaatko ne mitään suomen lisäksi? No sen verran muistaa, että mulla ei ole enää kuin äiti elossa, niin hän on opiskellut espanjaa itse asiassa. Oho, siihen aikaan on ollut varmaan aika harvinaista. Niin, no se on varmaan siis joskus 20 vuotta sitten opiskellut sitä espanjaa. Jaa, niin, ne, niin, ne, silleen. Ne kävi niinku, niin aikuisiällä. Joo, okei. Okay. Ne kävi niinku matkoilla välillä siellä Espanjassa. No niin, toi selittää. Mä mietin, että se on joskus 50-60-luvulla koulussa. Mä olin silleen, okei, toi on aika edistyksellistä. Niin, kun ei jossain mun... aikuisopistosta jossain. Niin. Pärjääs ne englannilla? Tai mitä, pärjääkö ne englannilla? Joo, sun isovanhemmat, ne jotka elossa tai ne jotka sä tunsit. No se ei ole ikinä tullut esille kyllä. Entä ruotsi tai venäjä? En usko. Todennäköisesti, jos se on saanut englanti, niin aika huonosti. Okei. Okay. Entä mitä sä luulet, 200-300 vuotta sitten Salmisten suvun esivanhemmat? Niin. Kyllähän ne varmaan aika lailla Suomelle mennyt. Varmaan just nämä rannikkokaupungit on ollut enemmän näitä, missä puhuttiin. Että sehän näkyy vaikka Rauman kieli, niin onko siinäkin jossain Saksasta ja mistä se on saanut vaikutteita. Okei. Okay. Se on, joskus muista kävi Raumalla, niin siellä puhuttiin ihan, että se on niinku Rauman kiel. Oh, okei. Se ei ole murre. Ai jaa, semmoista en ole kuullutkaan. No. Siellä oli yksi kaveri, just kävi siellä, niin sillä oli valokuvia jostakin kylteistä, niin ei niistä kyllä ymmärtänyt mitään niissä, Matti. Hitto, mun pitää käydä Raumalla ennen kuin me muutetaan täältä Porin läheltä Lappiin. Mun pitää käydä katsoa niitä kylttejä ja katsoa, ymmärräkö mä niitä. Mitä sä luulet, monta sata vuotta pitää mennä, että sun sukupuusta löytyy joku, joka puhuu äidinkielen muuta kuin suomea sitten? No joo, sehän voi tulla aika äkkiäkin. Kun mä oon just itsekin miettinyt, että nykyään on vielä sinkkumies ja oon vähän haaveillut sellaisesta, että asuisi niinku vaikka 4 kuukautta vuodesta jossakin latinalaisessa Amerikassa. Joo. Sehän voi jo tulla sieltä siteessä lapsi jossain vaiheessa. Tai Niin, ainakin kaksikielisenä olisi. Niin, joo, mutta... Ettei puhu enää ollenkaan suomea tarvitsesta. Sekin olisi mielenkiintoista, jos sä käytä yhtään ja sit sä menettäisit suomen kieleen. Uskot sä, että se voisi olla mahdollista? Niin, että itse menettäisi sen. Joo, sä asut jossain latinomaassa ja sä et ikinä enää tuu suomeen, etkä puhu kenellekään niin suomalaiselle. No siinä on itse asiassa toisen mummo, eli isän äidin sisko, niin se muutti, olisiko se ollut 70 vuotta sitten, niin Australiaan. Oota, sun isän äidin mummi. Eikö sisko?
Siis mummon sisko. Mummon sisko, okei. Okay. Joo. Muutti tonne Australiaan. En ole ikinä tavannut häntä, mutta yhden kerran juteltiin Skypeissa hänen kanssaan. Ja silloin hän oli asunut ehkä 60 vuotta. Kyllä se puhui vielä suomea, mutta se oli vähän niin kuin osa sanoista niin kuin oli kuitenkin englanninkielisiä. Se oli vähän silleen. Ja erityisesti jotkut uudet sanat, niin vaikka joku jääkaappi tai tällainen, ei niitä ollut silloin. Niin. Niin tommosia sanoja ei osaa sitten. Kyllä se ainakin heikkenee pahasti. Kyllä se yllättävän hyvin puhuu niin kuin suomea. Pärjäs hyvin. Ääntäminen oli kuitenkin ihan normaali vai joo. Oliko se äärät silleen enemmän niin kuin niin olisin ehkä osittain jossain sanoissa ainakin sitä aksenttia huomassa. Ei se ollut kadonnut kuitenkaan. Hän tyyli kerran pari kävi Suomessa ja niin, siinä oli just puhetta siitä, että nykyään pystyy matkustamaan nopeasti ja tällä. Niin kysyin, että miltä tuntui lennolla, kun oli just lähtenyt Suomesta. Sitten se oli, että mikä lento, että laivalla mentiin ja 2 viikkoa laivassa Australiaan. Niin. Ei se pystynyt varmaan soittaa, tai se olisi ollut tosi kallista. Että jotain kirjeet pystyi lähettämään. Nykyään, jos lähtee vaikka jonkun naisen matkaa johonkin Kolumbiaan vaikka, niin sieltä pääsee vaikka viikon sisään varmasti pois. Se tulee jotain. Ennen se oli vähän isompi Niin, jos päätös. Kolumbialla oli ne kuumaverinen latino tytöistä suuttuu sulle, niin se on niin kuin yksi päivä ja saat takas Suomessa. Niin. Pahimmillaan. Ne. Kyllä. Joo, helpompaa nykyään kuin aiemmin. Ei tarvii 2 viikkoa. 2 viikkoa matkustella, että pääsee pakoon esimerkiksi. Ne. Se tosiaan löysi australialaisen miehen ja se mies ei halunnut jäädä Suomeen Venäjän takia. Se oli jonkun, onko se ollut 50-luvulla vai milloin? Mm. Tällaista kylmän sodan aikaa. Niin. Mutta oletko miettinyt, kuinka monta 100 vuotta pitäisi mennä, että sä et ymmärtäisi ketään suomalaisia? Ja se eläisi niin pitkään. Ei, kun siis menneisyydessä. No, kumpaakin suuntaan. Niin. Kumpaakin suuntaan voit. Ajattelin myöhemmin kysyä just siitä päinvastasta. Toimii kuitenkin sama periaate toiseen suuntaan, että jos tarpeeksi kauan elää, niin jossain vaiheessa kukaan enää ymmärrä sua, jos sä puhut niin kuin nytte. Niin sanaa vielä uudestaan se kysymys. Eli jos sä menisit menneisyyteen, kuinka monta 100 vuotta pitäisi mennä, että sä et enää pärjäisi suomen kielen tai vaikka millään kielen, mitä sä osaat nytte? Niin. Tässä menee ihan veikkaamiseen sitten. Olisiko se jotakin jää kautta aiemmin? Oho, sä pärjät! 10 000 vuotta. En tiedä, kun siellä on varmaan ollut niin erilaisia asioita, mitä nykyään käytetään. Mutta siis... Tämä on siis tosi huono historiassa. Okei. Ei, tämä on mielenkiintoista kuulla. 10 000 on aika pitkä, koska proto-suomen kieli, eli suomen kielen esimuoto, on mun mielestä joku 5-6 000 vuotta vanha nykytietojen mukaan. Eli siinä kohtaa ei ollut Suomen, Virolla ja millään Karjalalla ja muilla mitään eroa. Ja no, sekin oli aika erilainen kieli, se proto-suomi. Niin. 10 000 vuotta oli aika tämmöinen optimistinen, mutta hyvä, jos... Mä uskon, että sä pärjäisit siellä kuitenkin, vaikka et ymmärtäisi ketään. Sä varmaan oppisit jotenkin. Niin. Ja ulkonäkö on vissiin kivikautinen. Niin, tää on ihan sä varaudut tätä tapahtumaa varten, että jos noin käy. Ihan selkeästi. Onko tämä ulkonäkö niin kuin näyttelyjuttuja varten vai just tämmöistä skenaariota, että tulee maailmanloppu tai että sä joudut aikakoneen menneisyyteen? No se nyt oli vaan jossain vaiheessa itse asiassa ajoin tämän parran pois, niin
sitten me katsoin vaan passikuvaa ja peilikuvaa ja totesin, että on paremman näköistä kuin on parta. Niin, okei. Milloin tämä on? Kuinka monta vuotta sitten? No olisiko se nyt 5 vuotta? Joo. Oletko ajatellut niinku värjätä sitä, koska varmaan jotain joulupukkirooleja voisi jos niin. Hyvin. En ole kyllä sitä miettinyt. Voisi sitä katsoa. Niistähän vissiin saa ihan hyvät rahatkin. Joulupukkikeikat, jos sä teet niitä, niin niistähän niin. Saa ihan hemmetin hyvin. Ja tuosta historiasta tuli vielä mieleen. Joo. Että siellä, kun olin Meksikossa, niin huomasin, että muissa maissahan osataan aika hyvin historiaa. En tiedä, onko se ollut vaan omalla kohdalla, mutta ei oikein kiinnostanut Suomen historiaa. Ainut mitä tietää, että on ollut sodat ja Ruotsi vallan alla ja Venäjä alla ja sitten oltiin maalaistaloissa ja sitten oli kivikausta. Sitten siellä se huomasi, kun jengi kyseli paljon Suomen historiasta tällaista, niin ne osasi tosi paljon paremmin Meksikon historiasta. Oho, okei. Kerro joku mielenkiintoinen fakta Meksikon historiasta, mikä tulee mieleen. Mitä sä opit siellä, jos enää muistat? Niin. No mielenkiintoista ja nyt on tietysti ne pyramiidit, mitä siellä on todella isoja rakennelmia ja sitten, eikä niitä ole ollut niin kuin ympäri maailman just näitä pyramiideja, joo. Miten ne on niin kuin monessa paikkaa niin päädytty rakentaa sellaisia, että onko se ollut jotenkin yhteydessä, vähän spekulaatio. Niin, se on kyllä mielenkiintoista. Se ainakin itseänä oli mielenkiintoista huomata niitä. Joo, sä kävit kattoo pyramideja. Joo. Se Teotihuacan Mexico Cityn lähellä. Siellä on isoin pyramidi. Meksiko isoin pyramidi. Eikö siellä ole niinku kokoelma pyramideja? Eikö se ole se, missä on aika monta niitä? Siellä on monta ja se isoin itse asiassa jotkut, onko ne arkeologeja vai mitään, ne oli vissiin räjäyttänyt sen tai jotenkin tuhonnut, että se on nyt sellainen replika se isoin. Okei. Huomasit siellä, että aika monet paikalliset puhuu jotain maijakieliä? No ei sitä kyllä tullut vastaan, mutta kuulin kyllä, että siellä on niinku yli monta kymmentä eri kieltä. Koska Mutta silloin, jotkut Meksiko-espanjan sanat tulee jostakin, muista nyt mistä, mutta jostakin näistä kielistä. Just. Joo. Mä olin Tikalissa. Siellä Jukatanin niemimaalla, niin mä kyllä muutama kerran huomasin, että ne ei puhunut espanjaa. Mä en tiedä, onko siellä Mexico Cityn lähellä Teotihuacan niin ympärillä, oliko siellä niitä kaupittelijoita, koska Tikalhan on Guatemalassa. Mä en muista. Niin, Tulum. Joo, Tulum. Aivan. Tulum. Mä olin Tulumissa. Ja siellä oli aika paljon näitä alkuperäisväestöön kuuluvia ihmisiä, jotka myi aika paljon jotain tavaraa siinä matkalla niihin pyramideihin. Niin mä mietin, että jos siellä Teotihuacanin ympärillä on kanssa ollut samoin, niin sitten on ehkä saattanut kuulla vierestä kanssa, että okei, no ei puhu espanjaa vai jotain muuta. Joo, onhan sielläkin niitä kauppia. Joo. Ei ole jäänyt mieleen. En muista kertaakaan tosi kuulla. Niin, okei. Okay. Siitä kuulin kyllä puhetta, että on niinku useita sanoja, jotka tulee jostakin näistä. Joo, mullakin oli mielessä jotain sanoja, mutta espanjan tunne lopetettiin kyllä muutama semmoinen, mutta nyt ei tule mitään mieleen. Kun siellä on ne pyramidit ja maijoilla oli kukoistava sivilisaatio, ja niillä oli näitä savitauluita, jotain juttuja, missä oli niiden kirjoitusta, niin kiinnostaako sua mikään tämmöinen kuollut kieli, tai
löytää jotain salaisuuksia jostain kuolleiden kielten kirjoituksista tai mitään tämmöistä. Onko mitään kiinnostusta kuolleisiin kieliin? No, ei ole ikinä tullut mieleenkään aihetta. Uskotko, että Suomi voi olla joskus kuollut kieli? No, onhan se ehkä mahdollista, että nyt ennenhän oli justi paljon sanoja, mitä aina löydettiin niin kuin suomen kielestä joku ihan oma sana, vaikka matkapuhelin ja tällaista, mutta sitten nyt tuli, onko se tabletti, niin onko se nykyään sitten ihan virallinen sana, että sitä ei enää ole käännetty ihan suomeksi. Joo. Että kyllä Meksikossakin, niin erityisesti pohjoisessa, niin espanjan kieli on saanut vaikutteet englannista. Kyllä nyt tolleen vähän rupeaa muotoutua muiden kieltä kanssa samankaltaisiksi. Joo. Eli Suomi nyt on kyllä toki aika kaukana mistä muuskin. Niin. Uskot sä, että kielet fuusioituu sitten jotenkin keskenään? No, kyllähän sitä tapahtuu. Mutta en tiedä yhtään mittakaavasta. En ole aiheesta yhtään perillä, niin se on sellaista arvailua sitten. Joo. Jos saisit Suomen presidentti taas, niin miten sä tekisit Suomesta maailmankielen? Maailmankielen. Onko se mitään, Vähän kysymys. Mitään semmoisia luovia ideoita, mitään semmoista strategiaa, miten se onnistuisi, vai? Niin. Niin, no ei. Eipä oikein tule muuta kuin joku puolustusvoimista tehtäisiin tällä hyökkäysvoimat ja Niin. vallattaisiin alueita ja käskettäisiin puhumaan. Ellei sitten, että Suomessa olisi niin hyvää palkkatasoa ja kasvatettaisiin kaupunkeja, että nyt innostuisi ihmiset tulemaan. Mutta nykyään tosi harvat, ketkä tulee tänne, niin oppii suomea. Niin. Tämä pärjää liian hyvin englannin. Joo, eli pitää varmaan, mitä jos me sitä ruotsia opeteltaisikin, niin niiden olisi pakko opetella. Eikö sitten ne oppisi sen ruotsi, hitto, ei sekään toimi. No joo. Nee. Joo, vähän vaikealta näyttää. Vähän mä oon samaa mieltä siinä. Se on tietysti sellainen salainen kieli sitten maailmalla, jos matkustaa. Niin voi rauhassa puhua mitä vaan, että hyvin harva ymmärtää yhtään. Että tuota asiastakin Espanjasta voi ymmärtää jotakin sanoa, ihan vaan englannin pohjallakin. Joo, no se on aika hyvä salakieli, mutta ei ehkä ihan niin kuin kaikkein paras, kun katsoo tilastoja maista, maailman maista, jossa väestö matkailee eniten, niin Suomi henkilömäärää suhteutettuna on mun mielestä ihan siellä top 5. Suomalaiset matkustaa ihan hemmetisti. Niin, se on kyllä totta. Ja sitten kuitenkin 5,5 miljoonaa ihmistä, palkkatasot aika korkeat, niin se on mun mielestä silti liian iso riski puhua ihan mitä sattuu suomeksi. Niin. Mä sanoisin, mä itse käyttäisin ehkä jotain pohjoissaamea mieluummin siinä tilanteessa. No joo, se olisi vielä parempi. Onko sulla mitään ideaa, jos sä et voisi suomea käyttää salakielenä? Onko jotain kieltä, minkä sä haluaisit opetella vaan tälle, että sä voisit puhua sitä salakielenä? Joku niin pieni kieli, mikä jollain tasolla kiinnostaisi myös. Niin. No. No varmaan se olisi sitten ihan toi Viro. Viro. Sä et tällä hetkellä osaa Viroa. En osaa. Onko muita kieliä, mitä sä haluat opiskella, vai sulla on niin kuin nyt enimmäkseen tarkoitus ylläpitää, mitä osaat ja
kehittyy. Niin, no, tietenkin noit, mitä on opiskellut aiemmin, Portugali, Venäjä ja Ruotsi, niin niitä olisi kiva harjoitella, palauttaa mieli. Joo. Ja olisikohan muita. No, Italia olisi varmaan aika helppo opiskella. Mm. Ja Kiina olisi kanssa kiinnostava kieli. Joo. Mikä kieli olisi hyödyllisin osata ajatellen sun näyttelijähaaveita? Jos sä saisit kolme kieltä, mitkä sä oppisit saman tien sujuvasti, mitkä sä valitsisit sen perusteella, että sä haluat saada isompia rooleja näyttelemisessä? No kyllä se varastoisi se Kiina. Olisiko se sitten tää Intiassa, onko se hinti vai? No, hinti on Pohjois-Intian joo, isoin, mutta jos saat Etelä-Intiassa, niin sitten ehkä joku tamili tai telugu. Ne. Varmaan Kiina, sitten se hindu, sitten Arabia. Kolme isoa. Niin. Roolit vähän vaihtelisi ehkä kielestä riippuen. Niin. Mikä on sun mielestä romanttisin kieli? Romanttisin kieli. No näistä mitä itse osaan, niin kyllä se toi Espanja on. No, kyllä Brasilia, Portugali oli musta kanssa. Ainakin kiva kuunnella niitä naisia. Ne vähän saattaa silleen niin kuin laulaa, että silleen äänepainot vaihtelee. Joo, mä tykkään Brasilian portugalista paljon enemmän kuin Portugalin portugalista. Niin noista saa ainakin sit jotain lisäpisteitä naisilta vai kun osaa. Joo. Entä ranska? Kaikki sanoo, että ranska on niin romanttinen kieli. Mitä mieltä sä oot tästä? No. En mä tiedä, kun itsellä on vähän sellainen kuva, että ne on sellaisia vähän arrogantteja siellä, jos ei puhu mitään. Tai jos puhuu jotain muuta kieltä kuin ranskaa. Niin... Joo, mulla on vähän... Niin sellaista, niin kuin ihan semmoinen mielikuva vaan, että... Tai en ole ikinä oikein ollut sen, eikä ole käynyt mielessä. Joo, okei. Okay. Tai ei se tule mieleen kyllä, jos miettii romanttisia kieliä jostain syystä. Onko se... Vähiten olisi ehkä Saksassa. Miten suomi? Onko suomi romanttinen kieli? No ei mun mielestä ole romanttinen. Niin. Sehän on jotenkin vaikea, vaikka minä rakastan sinua. Sehän on jotenkin vaikea sanoa. Jos vertaa vaikka te amo. Niin. Se on paljon helpompi sanoa. Mä... Niin. No joo, ei se... paremmalta. Joo, ei se helpoin ole. Joo. Mitä tapoja sä oot käyttänyt, kun sä oot oppinut eri kieliä? Sä mainitsit jo sen tyttöystävän ja sen, että sä vaan jouduit pakon edessä opiskelemaan. Onko jotain muita? No kerro no vaikka, mitkä oli on paras. Kerro vaikka, niin. Aloita huonoista. Mitä huonoja sä oot kokeillut? Mitkä on niin kuin tehottomimpia tapoja? No, jos miettii sitä Espanjan opetusta vaikka se Meksikossa, niin siellähän oli se hyvä mun mielestä, että se opettaja ei edes osannut käytännössä englantia. Se oli heti alusta asti niin kuin Espanjaa ja sitten se selitti espanjaksi niitä asioita. Ja sitten aika nopeasti se kehittyi silleen, että se osasi hyvin selittää yksinkertaisesti. Niin mun mielestä se oli paljon nopeampaa, kun sit muistelee Suomessa on ollut tällaista, että puhutaan koko ajan suomea, vaikka ollaan niinku jonkun tietyn kielen kurssilla. Niin itselle se toimii ainakin paremmin, että se oli alusta lähtien, puhuttiin vaan espanjaa siinä. Hei, mun vaimo sanoi ihan samaa, sillä
kun se tuli Suomeen, se oli 3 kuukautta jollain kurssilla, ja siellä opetettiin tolleen samanlainen suomalainen opettaja, joka puhuu vaan suomea, koska se ei mun mielestä osannut edes englantia mitenkään erityisen hyvin, ja kaikki oppi just tolla tavalla aika nopeasti sitten. Joo, ja on toi justiin, mitä olen itse käyttänyt vaikka siellä Brasiliassa, kun halusin oppia portugalia. Me sanoin kaikille, että en puhu englantia. Ne monesti, mikä Suomessakin varmaan, jos puhuu murtain suomea, niin jengi vaihtaa sitten englanniksi. Sitten vaan sanoin, että en osaa englantia ja pakottaa kaikki muutkin puhumaan sitä kieltä. Joo. Muistaakseni, miten se sanotaan? Portugaliksi. Joo. Eu não falo inglês. No falo inglês. Tai eu não falo inglês. Joo. Eli toi oli se avausrepliikki, miten sä pääsit hyvään alkuun Brasiliassa. Kyllä sitä käytiin siellä. Mitään muuta. No. Kyllä Meksikossa ennen kuin oli löytynyt tyttöystävä, niin kyllä mä sitten ihan bileissä kävin juttelemaan monelle naiselle, että se oli jo sitä ennen. Naiset toimi motivaatiotekijänä. Brasiliassa vielä, miten se keskustelu eteni sen jälkeen? Sä sanoit, että mä en puhu englantia. Niin, no ne nyt oli varmaan monesti sellaisia tilanteita, vaikka jossain hostellin respossa ja tälleen. Kyllä sitten taas jossakin tapahtumista, missä nyt olikaan, niin kyllä siellä aika paljon puhuttiin sitten portugalista. Ei tarvinnut edes käyttää sitä. Ja tarttuiko se vaan jotenkin ne sanat ja kaikki? No sä osasit espanjaa silloin jo. Niin, että senhän on jostakin kuuli, että olisiko 80% sanoista on samoa ja sitten se lausunta on erilainen. Siinä me itse asiassa löysin hyvin opetusvideot YouTubesta. Et kun osasi espanjaa, niin sitten oli niinku portugalia sellaisille espanjaa puhuville ihmisille. Me opiskelin niinku sille sitä. Toi on hyvä, toi niinku ristiin opiskeleminen, just yhdestä kielestä toiseen, tai kahta kieltä samaan aikaan opiskelet. Just tolle, että sä osasit jo espanjaa ja sit sä käytit sitä oppiaksesi portugalia. Joo. Se oli joku tällä kolumbialainen opetusohjelma. Se oli kyllä tosi hyvää. Joo. Oletko käyttänyt appeja tai jotain muita tapoja oppia? No ihan vähän olen käyttänyt sitä Duolingoa. Joo. Sitten missä kielessä? Tietysti olisiko se ollut Venäjässä? Joo. Siitäkin on jo vuosia aikaa. Mutta sitten espanjaa on vielä niinku käyttänyt tai kehittänyt myös niinku katsomalla. Netflixistä löytyy hyvin paljon espanjakielisiä sarjoja. Sitten laittoi vaan niinku tekstityksen espanjaksi. Joo. Mutta sitten se tietysti oppii jotain, vaikkapa pizza o plomo, tällaisia juttuja, mitkä on niinku rikollissanasto. Okei. Pizzaa vai lyijyä. Joo. Sitä ilmeisesti käytti jotkut tällaiset huumediilerit. Okei, hyödyllinen. Sitten oli tämä inkate, polvistu. Mä en edes tiennyt, vaikka mä osaan ihan koko espanjaa. Joo, sieltä oppi tuommoisia sanoa, että sitä ei oikein tarvii missä. No toivottavasti et joudu käyttämään noita, tai kuulee joltain, niin. Kun joku sanoo inkate Espanjassa niin. Tai Meksikossa. Joo. Eli sun tapa oppia vähän semmoinen aika käytännönläheinen, eli sä ensisijaisesti tykkäät olla siellä paikassa ja
Kyllä. Niin kuin tuolla livenä, todellisessa maailmassa oppii. Ja sitten kun sä oot vähän laiskempi, niin sitten just kotona katot Netflixiä ja tälleen. Niin. Eli kirjoittaminen ja lukeminen ei ole niin tärkeää, paitsi jos on just joku, mitä sä, joku ohjelma, mitä sä katot, niin ehkä tekstitykset tai jotain tälleen. Niin, tekstityksiä. Mut kirjat ja tämmöiset ei ole niin silleen tärkeä sulle, että sä et sit lue niin paljon vai? No me itse asiassa mä luin joskus tätä Paulu Kailio kirjaa, yhtä kirjaa, niin espanjan kielen. Joo. Ja sitten sit yksi brasilialainen kaveri antoi mulle portugalikielisen kirjan. Se ei ole vielä tullut valmiiksi, en ole lukenut sitä. Okei. Mä luin itse asiassa sen pari Paulo Coelhon kirjaa portugaliksi. Joo. Kaksi tai kolme. Joo, mulla oli se 11 minuuttia, se kirja, niin joo. Espanjan kielellä. Eli onko kirjoittaminen, niin mitä olit sanonut? Niin, ja sitten tuli mieleen, kun on matkustellut, niin on Argentiinassa ja Meksikossa ollut erilaisia kursseilla, espanjankielisiä kursseilla, niin kuin just näyttely opiskelemassa, improvisaatio ja sellaista. Oho. Ja sitten oli yksi tanssikurssi, niin kyllä niissäkin sitten oppii jotain sanastoa. Ai sä oot käynyt Argentiinassa ja Meksikossa näyttelykurssillakin. Joo, se on joku paikallinen tällainen työväopisto tyyppinen juttu. No mutta toihan on hyvä, sit sä oot itsellesi tärkeitä sanastoa oppinut niissä. Niin. Kyllä. Eli kirjoittaminen on ehkä sit ainoa, mitä sä et niin paljon opiskele. No joo. Joo, se on ollut viime aikoina enemmän tuollaista niin kuin harjoittelua jossa tilanteissa ja tälleen. Joo. Tuosta tuli mieleen, että pitää kertoa meidän katsojille, että meillä on tämmöisiä kielenopiskeluvihkoja niille, jotka tykkää kirjoittaa. Tämä kirja on esimerkiksi meidän englanninkielinen. Meillä on tähän myös suomenkielinen, ruotsinkielinen ja vironkielinen versio. Ja tämä on tämmöinen vihko, minkä avulla pystyy oppimaan sille järjestelmällisesti. Kirjan sisällä on jokaisesta aiheesta sanalistat vasemmalla puolella. Ja sitten niihin etsitään vaan vastaukset kirjoittamalla siihen viereen. Ja toinen sivu on tyhjää ruutupaperia, sinne lisätään siitä aiheesta itselle tärkeät jutut. Ja tässä kirjassa on 68 aihetta, ja mulla on satoi eri kansia riippuen kielestä, mitä opiskelee, mutta tämä on tämä yleisversio. Suomeksi se on, sen nimi on kielivihko, mutta jos opiskelee Kiinaa, löytyy Suomi-Kiina täytettävä vihko, Suomi-Viro täytettävä. Meillä on 300 kantta suomeksi. Englannin kielistä versioa löytyy 400 eri kieleen kannet. Ja jos haluaa opiskella ja oppia eri kirjoitusjärjestelmiä, niin meillä on tämmöinen kuin 100 Writing Systems of the World. Ja suomeksi 100 maailman kirjoitusjärjestelmää löytyy suomenkielinenkin versio. Meillä on kaikista noista. Mä laitan tähän videon alle linkin. Tämä tuli tälle just sopivasti, kun sä pääsit puhun kirjoittamisesta. Niin. Ja sullekin mä voin suositella kirjoittamista, koska se niin kuin parantaa sitä muistijälkeä, sitä muistamista, kun sä opit uusia sanoja. Ja itsellä ainakin, kun mä kehitin nämä vihot itselleni just sitä varten, että mä halusin järjestää sen uuden sanaston, mitä mä opin, niin mä oon huomannut, että mä kirjoitan ylös, niin mä opin paremmin. Ja sitten mulla on myös yksi kirja, mistä mä löydän kaikki sanat. Mulla mahtuu noihin kirjoihin 4-5 000 sanaa, kun mä täytän sen koko vihon. Niin se on tosi kätevää ottaa toi vihko ja
katsoa, että okei, tässä on niinku tämä tärkein sanasto. Ja sitten sitä voi käyttää vaikka, kun treenaa jonkun kanssa puhumista. Esimerkiksi yhden kaverin kanssa Indonesiaksi otettiin aina yksi aihe ja sitten koitettiin improvisoida siitä semmoinen dialogi ja käyttää mahdollisimman paljon kappaleen sanoja ja lauseita. Joo. Onko se tietoa paljon niin päivässä yleensä käyttää sanoja ihan vaikka suomeksi? Mä en tiedä. Mä vaan tiedän sen, että yleisesti naiset käyttää enemmän sanoja päivänä Ai. Miehet. Mutta mä en muista tarkkoja lukuja, että kuinka montaa sanaa ihminen käyttää keskimäärin. Varmaan riippuu myös kielestä. Kuitenkin jossain inuittikielissä yksi sana sisältää kokonaisen lauseen englanniksi. Niin, tai kyllä Venäjässäkin on joitain tosi tarkkoista. Niin, joo, on semmoisia sanoja, mitkä muissa kielissä on vastaa kokonaista lausetta, mutta tavallaan se noiden inuittikielten rakenne on semmoinen, että niissä siihen yhteen sanaan vaan tulee niin paljon kaikkia suffikseja ja kaikkea niin. Härpäkkeitä, että se ei ole vaan niin kuin jotkut tietyt sanat, vähän eri tavalla kuin venäjän tai... Niin, Venäjällä on niitä jotain verbejä. Tämä on tosi tarkko, että niitä on just niitä liite. Joo, niin, että mennä jalan, mennä kulkuneuvolla, palata, niin. Joo, noit joo, mutta no joo, joo, se on kyllä totta, että jollakin kielinen pitää sitten useammalla sanalla. Niin, ja sitten on hauska justiin, kun ne sanat voi kertoa niin kuin kulttuurista. Mikä nyt Venäjästä tuli mieleen se, onko se Zamushen? Kuitenkin, että on niin kuin naimisissa, niin se on miehen takana. Suorakäännössä on miehen takana. Niin, totta, totta. Joo. Ja toi naimisissa sana esimerkiksi italiaksi on sposato, ja se tarkoittaa niin kuin naimisissa tai sitten raudoissa, tai raudoitettu. Ai joo, niin joo. Joku sposare niin, on myös silleen laittaa niin kuin käsirauda tai tommoset. Eikö se ole espanjaksi esposas? On esposas, joo. Oliko siinä just se sama? Esposa on vaimo. Esposa on vaimo. Esposo, ei. Marido on mies. Ota naimisissa. Nyt ei tule nopeasti mieleen, mutta saattoi olla joku samantyyppinen. Tuli vaan nopeasti mieleen Italia, kun italiaksi varmasti oli noin. Mutta joo, oli joku sana mun mielestä, joka oli samanlainen. Tarkoitti, että naimisissa tai... Joo, me just googletin, niin esposas on kuvien perusteella niin käsiraudat. Se on, okei. Oliko se esposarsi? Oliko se mennä naimisiin? En kyllä nyt muista. Mutta vaimo on esposa. Joo, sen mä muistan, mutta tuli jotenkin tämmöinen yhtäkkinen muistin menetys, kun mä enää muista espanjaa. Pitäisi tehdä espanjaksi jossain vaiheessa tämä podcasti. Mun kaveri, kenen avulla mä itse asiassa opin alun perin espanjaa lukiossa, yksi chileläinen vaihtari, niin sovittiin jo hänen kanssa, että me tehdään espanjaksi tämä sama episodi, tai sama podcast-jakso hänen kanssa. Joo, saa nähdä, miten se sujuu kuitenkin. No, espanja sujuu aika hyvin, mutta tuommoinen tunnin kahden keskustelu, siinä tarvii aika paljon sanoja. Niin ei välttämättä ensimmäinen espanjankielinen jakso mene ihan täydellisesti, mutta mä sanoin, että sitten kun on 100 jaksoa espanjaksi, niin sitten sujuu. Ja sama pätee muihin kieliin myös. Ja ihan suomeksi ja englanniksi kanssa, että kun varmaan tehnyt enemmän näitä, niin sitten
keskustelutkin sujuu omalta osalta niin kuin paremmin. Joo. Tuleeko mieleen jotain, mitä on jäänyt sanomatta? No ei hirveästi. Tuli mieleen, että mä oon sitten tehnyt myös vapaaehtoistöitä. Niissäkin on sitten oppinut puhumaan. Ja... Suomessa? Joo, esimerkiksi Brasiliassa me oli tämmöisessä päiväkodissa. Niin ne lapset ei osaakaan mitään muuta kieltä. Niiden kanssa on sitten hyvä harjoitella. Tuo on älyttömän hyvä. Sä oot Jyri kokeillut kaikki parhaat metodit. Just se, että on jossain tietynkielisessä ympäristössä matkailun tai opiskelun tai työn vuoksi sitten hankkinut just tyttöystävän, puhunut lasten kanssa. Kaikki noi on just niitä parhaita itse asiassa. Joo, ne on toiminut. Se ei tunnu niin sille raskaalta opiskelua. Joo. Jotenkin antosa. Oletko kokeillut videopuheluita? Koska jos et sä ole matkailemassa, niin saattaa olla vähän vaikea tavata. Ja jos ei esimerkiksi pääse johonkin tämmöiseen Cafe Lingua -kielitapahtumaan, tai jos niitä ei vaan järjestetä siellä, missä asuu, niin onko sä ollenkaan videopuheluita? Tai... Kyllä, justi yhden meksikolaisen kaverin kanssa juttelee, jos se nyt joka viikko, niin ehkä joka toinen viikko videopuhelun kautta. Okei, tuo on kyllä kova. Joo, se on ihan hauskaa. Joo. Niin mitään muuta. Mulla on... Espanjan kielikahviloitahan on aika hyvin täällä että Helsingissä. Joo. Mitä mieltä sä oot? Vieläkin käy siellä Cafe Linguassa. Onko se maskotis nyt vai? Se on nykyään semmoinen kuin peräkammari kampissa maanantaisin. Mä luulen, että mä kävin joskus siellä, mutta mun mielestä se ei ollut enää sitä, mitä se oli silloin, kun se oli aikanaan maskotissa. Ja se oli paljon suositumpi ja isompi. Ne oli niitä kulta-aikoja. Kävi silleen, että se, kuka järjesti sitä, niin se lopetti sen järjestämisen. Ja sitten se vaan pitkä aikaa toimi silleen, että siellä ei ole edes niitä kylttejä. Siellä on ne kyltit, missä lukee mikä kieli on. Niin. Missäkin pöydässä, niitäkään ei ollut varmaan vuoteen pariin, ja sitten joku vähän alkoi sitä organisoimaan, niin sitten se vähän alkoi taas kasvaa se määrä. Mitä se... Joo. Mä varmaan alan itse järkkää tuolla Rovaniemellä jotain semmoista. Siellä on myös Cafe Lingua. Mä en tiedä, onko se yliopisto vai kenen järjestämä, mutta... Mä ajattelin, että mä käyn siellä, mutta sitten ehkä alan järkkää jotain omaa semmoista tapahtumaa jossain Rovaniemellä aina kerran viikossa. Mun tavoite on, että siinä olisi myös joka kerta olisi tosiaan sitä vapaata keskustelua, mutta olisi sitten myös semmoista ohjelmaa. Olisi niin kuin tietovisoja liittyen maailman kieliin, kulttuureihin, maantieto. Kaikkea, mikä liittyy niin kuin kieliin ja kulttuureihin, historia. Että olisi vaikka maailman liput, maailman olisi kuvia ja pitäisi tunnistaa mikä paikka. Sitten olisi kielinäytteitä, vaikka audio tai jotain muita, tai kirjoitettu jollain kirjoitusjärjestelmällä. Sitten pitää vaikka joukkoittain osallistua tietovisaan ja vastata kysymyksiin. Ja sitten saattaisi olla joku vieras puhuja kertomassa tietystä aiheesta, jostain kielestä, joku mielenkiintoinen otsikko liittyen johonkin kieleen. Ja ei välttämättä tarvitse olla englanniksi, että voisi olla ihan millä kielellä tahansa. Esimerkiksi voisi olla joku opettaa vaikka Pohjois-Saamen poro- ja lumiaiheista sanastoa, joku tämmöinen. Nee. Tai sitten olisi... Tai sitten mä ajattelin, että mä itse alan käymään tästä kirjasta niin kuin yksitellen näitä eri kirjoitusjärjestelmiä.
Ja mä niin kuin pidän semmoisen workshopin, missä näytetään, että miten kirjoitetaan kaikki kirjaimet tietyllä kirjoitusjärjestelmällä ja miten sit voi kirjoittaa vaikka oman nimen. Ja että kaikki oppii, että miten noita eri kirjoitusjärjestelmiä käytetään. Tuommoisia juttuja ja sit sen lisäksi olisi ihan sitä vapaata keskustelua ja ehkä tai lautapelejä ja muita sit siinä sivussa. Et samaa mitä Cafe Linguas, mutta sitten myös semmoisia niinku, omia uudenlaisia ideoita. Mm. Ja sitten siitä tuli mieleen jopa, että mä kerran vuodessa haluan alkaa järjestää semmoista vielä isompaa, jos noi tapahtumat kerää viikoittain jotain ihmisiä. Edes mulle riittäisi, että mun ja vaimon lisäksi siellä kävisi 1-2 tyyppiä alkuun ja ehkä sitten 5-10 jossain vaiheessa. Ja sitten mä järkkäisin joka vuosi syksyllä parhaaseen ruska-aikaan semmoisen Polyglot Olympics-tapahtuman. Ihan aluksi vaan sillä pienellä porukalla. Siinä tavallaan kisailtaisiin. Siinä olisi monta eri niin kuin osa-aluetta. Jos haluaa voittaa Polyglot Olympicsin, niin pitäisi osata hyvin niin kuin tietää kielistä, kirjoitusjärjestelmistä, maantiedosta, maailman niin kuin veksillologiasta, eli maailman lipuista, ja kulttuuri- ja historietuista. Kaikki tavallaan, mitkä liittyy kieliin jollain tavalla. Niin sitten olisi tuommoinen niin kuin leikkimielinen kisa, tavallaan tuommoiset olympialaiset, että etsitään täydellistä polyglottia, joka osaa kaikki, hallitsee kaikki nuo osa-alueet. Mä en itse varmaan voisi ikinä osallistua kilpailijana, koska mun pitää sitä järkätä noin, mutta se olisi vaan tosi siistiä järkätä, ja mä oon miettinyt tota ideaa jo tässä vuoden kaksi on pyörinyt nämä ideat liittyen tuommoiseen tapahtumaan. Tuo pupperakammarissa justiin, niin siellähän on tällainen tuutori, mikä saa palkkaa jostakin, suomen kielen tuutori. Okay. Tuommoiseen voi ihan hyvin saa rahoituksia, jos kysyy jostain. Hyvä idea. Mun pitää saada nyt aluksi järjestettyä ne vaan säännöllisesti, ja sitten varmaan pitää vähän selvittää, että voisiko siihen saada. Sitten kun ne on saanut käyntiin ja on jotain, mitä näyttää. Mm. Kyllä, siellä varasti saa. Hitto Jyri, muuta Rovaniemen, te joulupukikeikkoon osallistuu. Mä tarviin oikeasti sinne jotain hyviä jäseniä tuohon niin kuin polyglot kieli tota, yhteisöön ja rakentamaan sitä sinne. Ja tekee Rovaniemestä yhden maailman isoimmista tuommoisista polyglot yhteisöistä, tai ainakin, että siellä on yksi polyglot maailman tai yhteisön isoimpia tapahtumia, missä ihmiset haluaa vuosittain sitten käydä. Me voi värjätä parroja, sitten jengi voi tulla tapaamaan joulupukia, mikä puhuu hei eri kielessä. Hei, toi on älyttömän hyvä idea. Sä tuut sinne joulupukiksi, mä voin aina mainostaa tapahtumaa, että siellä on joulupukki. Joulupukki osallistuu meidän kielitapahtumaan. Kyllä. Hitto Jyri, toi on sika hyvä idea. Sun on pakko tulla Rovaniemelle, ainakin käymään, jos et muuta. Joku kerta käymään se tilaisuudessa. Joo. Mutta tosiaan, tässä taisi olla nyt kaikki kysymykset, mitä mulla oli. Sulla ei ole mitään kysymyksiä mulle, vai onko vielä jotain? Jos tulee mieleen, kyllä tietysti kiinnostaa just sinun noin metodit, miten se opiskelet, tai minkä se olet havainnut vaikka mukavimmaksi tai tehokkaimmaksi. Niin mun metodit, okei. Okay. Niin. No mähän aloin pari vuotta sitten vielä enemmän tosissaan treenaan näitä. Ja silloinhan mä aloitin nämä videopuhelut. Mä aloin puhua melkein päivittäin, ainakin joissakin kielissä. Mun tavoite oli se, että mä treenaisin puhumista yhdessä kielessä ainakin silleen 3-4 kertaa viikossa. Varsinkin jos mä olin alkeistasolla, ehkä jopa päivittäin.
Niin, mulla oli sitten vuoden ajan tai melkein pari vuotta silleen aika hyvä rutiini, että mä treenasin lähes päivittäin 5-10 kieltä puhuttuna. Eli esimerkiksi tehtiin yhden kanssa niin, että me otettiin tosiaan yksi mun kirja, Ultimate Indonesian Notebook. Me aloitettiin ykköskappaleista ja me yritettiin sitten improvisoida dialogeja ja keskustella sillä kertaa siitä aiheesta. Ja useiden kanssa me sovittiin niin, että vähintään 15 minuuttia päivässä yhtä kieltä. Koska mulla oli niin monta kieltä, mitä mä treenasin, niin siinä piti oikeasti vähän priorisoida. Et jos me treenattiin kahta kieltä yhden tandempartnerin kanssa, niin sitten me tehtiin silleen, että 15 minuuttia yhtä kieltä, esimerkiksi Indonesia, 15 minuuttia toista, esimerkiksi Viroa. Ja niin. Miten sä siis löysit nämä ihmiset? Ne oli muita, jotka opiskeli sitä kieltä, oli... oliko ne niinku natiiveja puhujia? Niin. No siis mä lähinnä mietin mun kavereet, ketkä osaa kieliä. Sitten mä otin yhteyttä niihin, joiden mä tiesin treenaavan eri kieliä. Jotkut oli suomalaisia, ei edes natiiveisiin tietyssä kielessä. Mutta sitten mä löysin natiiveja tandem.com, tandem.com-sivulta. Sitten mä löysin yhden iranilaisen, jonka kanssa me treenataan farsia puoletta ja sitä sitten, no 15 minuuttia farsia, 15 minuuttia ruotsia, koska se asuu Ruotsissa. Sitten yhden syyrialaisen kanssa, joka asuu Saksassa, niin sen kanssa treenattiin arabia 15 minuuttia, 15 minuuttia Saksaa. Ja tuohon tyyliin. Se tandemin idea on nimenomaan toi, että haluaa oppia jotain kieltä ja sitten toista kieltä vähän niin kuin opettaa. Joo, just tolleen. Tietenkin siellä voi, että toinen vaan opettaa, mutta kaikki noi mun kaverit, keitä mä oon löytänyt, meillä on silleen, että mulla on joku kieli, mitä mä osaan paremmin kuin ne, mä autan niitä niiden kanssa. Se on ollut saksa tai ruotsi aika monen kanssa. Sitten ne opettaa niiden omaa äidinkieltä mulle. Ja yhden turkkilaisen kanssa mulla oli silleen, että mä autoin sitä Viron kanssa, koska mä oon aika edistyneellä tasolla Virossa ja mä halusin oppia turkkia. Mutta eri tyyppien kanssa on ollut vähän eri materiaalit. Noita mun kirjoja mä käytän aika monen kanssa. Joidenkin kanssa mä en käytä kirjoja. Mulla on PowerPoint, missä on 10 kysymystä, 10 vastausta. Mutta mä oon kuitenkin aina aihepiiri ottanut noista mun kirjoista. Mun tavoitteet, että me käydään kaikki ne eri aihepiirit. Ja noissa kirjoissa 68. Ihan niin kuin tervehdyksistä, itsensä esittelemisestä, paljon monimutkaisempia politiikkaa, historia, tuommoiset. Ja mä luon siis siitä yhdestä aiheesta tärkeimmät 10 kysymystä ja 10 vastausta, jotka mulla on PowerPointissa. Ja mä käännän ne aluksi Google Translateillä, koska ei niillä ole aikaa välttämättä kirjoittaa mulle kaikkia noita vastauksia. Sitten kun meillä on se sessio, niin yleensä 15 minuutin aikana ehditään käydä yksi tuommoinen slaidi läpi, että mä luen ne kysymykset ja vastaukset, ja sitten ne korjaa, jos siinä on jotain virheitä. Jos Google Translate on tehnyt virheitä, niin sitten ne korjaa, ne on silleen, että okei, toi on vähän liian kirjakielinen, käytä tätä sanaa. Sitten mä korjaan noi pienet virheet. Ja yllättävän hyvin Google Translate toimii oikeasti nykyään, ainakin farsin ja hindin osalta on yllättävän suuri osa vastauksista ollut oikein. Suuri osa virheistä on semmoisia, että ne on liian kirjakieliset. Kukaan ei ehkä ymmärtäisi, kun ne on semmoisia liian virallisia sanoja. Ja sitten noiden jälkeen, kun me ollaan käyty ne kysymykset ja vastaukset, niin mä yleensä kirjoitan sitten niistä ne tärkeimmät mun vihkoon. Esimerkiksi persiaksi me ollaan käyty läpi kysymykset ja vastaukset, mä tiedän miten ne sanotaan, niin mä sitten siitä niistä slideista kirjoitan vielä vihkoon ne tärkeimmät. Koska sitten mä voin ottaa sen vihon, ja jos me vaan improvisoidaan jollain kertaa meidän keskustelu, niin mä oon ottanut joskus mun ton persiavihon
ja ottanut jonkun aihepiirin tai jonkun sivun vai katsonut, että okay, mitä mä voisin kysyä näistä, mitä mä tiedän. Ja joskus mä unohdan jotain juttua, niin sitten se on hyvä kerrata, niin mä käyn läpi niitä vanhoja juttuja. Ja vaimonkaan me tehtiin silleen, me käytettiin tota Espanja-vihkoa, mikä mulla on. Me käytettiin sitä silleen, että me luettiin aina artikkeli yhdestä aiheesta. Ja sitten me tehtiin siitä muistiinpanot ja keskusteltiin niistä artikkeleista siitä aiheesta. Ja nyt mulla on toi mun espanjakirja tosiaan ihan täynnä muistiinpanoja. Siinä on aika edistynyttä Espanja, koska me molemmat osattiin C1, C2 tasolla, varmaan C1 tasolla. Niin me puhuttiin yksinkertaisistakin aiheista silleen paljon diipimmin. Esimerkiksi joku numerot tai tervehdykset, niin me etittiin artikkeleja, jotka kertoo, että millaisia eri tervehdystapoja on eri puolilla maailmaa. Tai numeroista, numeroiden historia. Että ei ollut vaan silleen 1 + 1 = 2. Ei, me keskusteltiin tosi syvällisesti niistä. Ja noin mun vihot on hyvä resurssi just siihen, tai oppimismateriaali, että niissä on se tärkein sanasto vasemmalla sivulla, ja sitten sä vaan etit oman tason mukaan tyhjälle sivulle itsellesi tärkeää sanastoa, ja se on toiminut mulla monessa eri kielissä, riippumatta siitä, onko mä aloittelija, keskitaso vai edistynyt opiskelija. Niin mä käytän tavallaan mun noita luomia vihkoja, noita mun kielivihkoja tavallaan pohjana. Mutta mä käytän aika paljon monia muita, niin kuin mä mainitsin tuossa PowerPoint. Mitäs muuta? Sitten mä, ennen kuin mä kerron muistijutuista, niin mun piti vielä mainita PowerPointista. Että niissä kielissä, missä mä oon edistyneempi, niin mä tein esimerkiksi venäjäksi PowerPointteja maailman maista ja maailman kielistä. Ja sit mä luin ne mun vaimolle, joka auttoi mua venäjän kielessä. Ja sit se korjasi, jos mä tein jotain virheitä. Ja sillä tapaa mä niinku opin puhua kielistä ja maailman maista, koska ne on aihe, jotka mua kiinnostaa. Ja sit samalla mä opin sitä kohdekieltä, millä ne slaidit on. Niin sekin on yksi hyvä metodi. Mutta tosiaan nämä on aika tämmöisiä edistyneitä, että jos on vähän silleen laiskempi kielenopiskelija, haluaa mieluummin katsoa tai kuunnella, niin sit ne on aika työläitä. Mutta mä myös katon Netflixistä elokuvia, sarjoja. Laitan tekstitykset. Yleensä mä laitan ruotsiksi tekstitykset, jos se on englanniksi tai jollain kielellä, mitä mä osaan jo. Mutta jos se on vähän vaikeampi kieli, joku korea tai joku muu, okei, niitä me katsotaan mun vaimon kanssa. Sen takia me laitetaan englanniksi tai suomeksi. No okei, ruotsi on jo aika usein mulla. Ruotsi tai joskus jopa saksa tekstityskielen. Et mä tavallaan kahta kieltä samaan aikaan. Et mä koitan kuunnellen oppia uusia sanoja, mutta sitten mä kans, kun mä luen, mä saatan oppia jotain kuin ruotsiksi tai jollain muulla kielellä luen. Ja jonkin verran jotain podcasteja tai YouTubesta kans jotain videoita tai podcasteja. Siinä taitaa olla ne. No, sovelluksia. Duolingo. Duolingo mä käytin 10 vuotta sitten paljon enemmän ja 5 vuotta sitten vielä. Nykyään mä lähinnä etin sieltä niitä hassuja lauseita, mistä me sunkin kanssa ollaan tehty useampi jakso. Jos joku haluaa katsoa Polyglot Christian YouTubessa, löytyy mun ja Jyrin tekemiä. Ja on siinä muitakin, keiden kanssa ollaan tehty, mutta Jyrin kanssa ollaan tehty monia jaksoja. Mutta joo, siinä on niinku, mitä mä enimmäkseen. Mä tykkään videopuheluiden kautta just puhumista, koska mulla ei ole niin paljon mahiksi
mennä tapaamaan johonkin jotain paikallisia tai matkustella. Ja siis, ei paikallisia, mutta siis jotain. Tää Suomessa asuessa on vähän vaikea tavata tarpeeksi usein jotain mun kohdekielten natiivipuhujia. Erityisesti kun täällä, missä mä asun, ei ole semmoisia kielitapahtumia, kielikahviloita. No. Ja matkustelu vie niin paljon rahaa, että sitä ei pysty tekemään aina. Ja matkustaessa joskus ei myöskään ehdi silleen jäämään jonnekin paikkaan ja etsimään niitä ihmisiä. Tietenkin sitä voi vaan ihan ihmisten kanssa, ketkä on ravintolassa tai muualla jotain, puhun niiden kanssa, mutta se on vähän erilaista sitten. Niin, mä mun muistu mieleen, että mä oon käyttänyt joskus sellaista applikaatiota, vai niin kuin toi Tandem, oliko se Tandem-sivusto? Joo. Oliko se niin Hello sellainen, että ei ollut, vaan se oli sellainen, että sieltä pystyi niin kuin löytämään ihmisiä, jotka asuu samalla alueella. Me tapasin joitakin espanjaa puhujia, ketkä halusivat opiskella suomea. Mä käytin aina jossain kävelyltä. Siihen oli joku applikaatio siis. Mun mielestä Tandemis on myös, mutta se maksaa, jos haluaisi nähdä, ketkä on lähellä. Aijaa. Oliko se ilman joku versio? Se oli ilman, se oli joku langu tai lingu, mikä se oli. Ei ollut kuitenkaan Interpals. Ei ollut. Joo. Se oli ihan hyvä. Ja sitten tuli mieleen tuosta, että yksityisopetusta, meilläkin yksi kaveri silloin Meksikossa semmoinen koulu, missä opetetaan eri kieliä aikuisille, niin se tarjoaa myös netin kautta, että mikä olisi todennäköisesti halvempaa kuin että Suomessa hommaisi yksityisopettaja. Niin, niin. Niin, opettaja varmasti on jotain sivustoikin, mistä saa yksityisopetusta halvemmalla ja natiivilta puhujalta. tuli mieleen, nyt kun me puhuttiin just näistä metodeista, onko sul mitään semmoista toivetta tulevaisuudelle jonkinlaisesta appista, joku teknologinen ratkaisu, mikä olisi täydellinen tapa oppia kieltä? Mitä sä ootat, että vitsi kun semmoinen olisi? Tuleeko mieleen mitään, että minkälainen sen pitäisi olla? Niin, no, nyt siis tuli just mieleen se, mitä me oli jo käyttänyt, pystyisi tapaamaan ihmisiä. Joo. Mä en enää muista, mikä sen nimi oli. Se nyt olisi hyvä ja muuta. Tuleeko mieleen semmoista, mitä ei ole vielä? Että se, niin, mitä ei ole olemassa. Teknologia vasta nyt tekoälyn ja kaiken muun kautta on kypsymässä, että pystyisi jotain villimpiä sovelluksia toteuttaa. Tuleeko mitään semmoista, mitä ei ole olemassa vielä, mutta mille sulla olisi ainakin suuri tarve? Vai sä pärjääksä jo nyt niin kuin näillä välineillä, mitä on? No ei tule kyllä mieleen. En ole ikinä miettinyt aihetta. Onko sinun mielessä jotain huomannut, että joku puuttuisi? On. Mulla on monta. Mä sen takia alan opiskella tieto- ja viestintätekniikkaa siellä aha, no ne. Lapissa. Että mä saan kyvyt ja ehkä myös kyvyt ja samalla myös ehkä jotain kontakteja, kielen kanssa voi sit toteuttaa yhdessä, jos mä en yksin pysty jotain rakentaa, joku isompi juttu. Joo, kyllä mulla on kielenopiskeluun visioita, mitä mä haluan toteuttaa just tekoälyyn liittyen. Ja kyllä mulla on sillei jo pieni lista tuotteita, niin kuin sovelluksia ja pelejä, mitä mä aion toteuttaa liittyen kielenopiskeluun tai myös noihin kirjoitusjärjestelmiin. Kyllä mä tuun laajentamaan mun tuotevalikoimaa sen perusteella, että mä luon tuotteita, mitä mä haluaisin olevan olemassa, koska mä haluaisin itse käyttää niitä. Joo, minulle tuli mieleen yksi, mitä yksi kaveri puhui, että se niin kuin tykkää laulaa, niin on olemassa semmoinen sovellus, missä voi laulaa niin kuin ulkomaalaisten ihmisten kanssa. Niin. Okay. Se laulaa espanjankielisiä lauloja. Niin. Ja sitten se on niin kuin sitä kautta ystävystynytkin ja se kävi tuolla Espanjassa tapaamassa, niin kenen kanssa siis mikä laulaa. Toi on? Karaoke. Muistatko sen nimeä? No me voi tsekata, jos
Smule, se nimi on Smule. Ja siinä kaksi henkilöä näkee ne sanat ja laulaa. Itse vielä testannut sitä, mutta siinä siis varmaan just näin. Kuulee sen sun laulu ja varmaan niiden kanssa voi jotain jutella. Hei, lauletaan vitsi, eri lauluja. Tiedätkö, mikä olisi kaikkein eeppisin tapa päättää tämä meidän podcast-jakso? Se, että sä näytät, no. Se, että sä näytät, kun sä oot siellä Smulessa ja sä laulat jonkun espanjankielisen kanssa. Ah, mä en ole ikinä käyttänyt tätä. Hei, mitä sanot? Sä voit ottaa kaiken ajan siinä ihan rauhassa kirjautua siellä. Mä voin höpötellä tässä yksinään, mutta mun mielestä se olisi aika eeppinen tapa lopettaa tää. Me voidaan tehdä silleen, että sitten kun sä alat laulaa, niin sun ei tarvi mitään tänne sanoa. Mä vaan selostan, mitä tapahtuu, ja sit mä vaikka teen loppuspiikit ja pistän tän kiinni tai jotenkin. Se olisi vaan siisti tuohon loppuun saada. No joo. Live-näyte suoraan Jyri Salmiselta, miten Smule toimii. Ja nähdään myös samalla livenä sun ensikosketus tuohon appiin. Ja ei tiedä, ehkä sä tapaat sun tulevan vaimos just nyt. Mitä luulet? Ootas nyt. Niin. Mietin just, että osaaks me jotakin espanjankielistä biisiä. Asere hei. Nee. Etit sen, las ketchup vai mikä se nyt onkaan, joku, kysä nyt jonkun. Mulla tuli mieleen se La Camisa Negra. Aa, niin on se, tai La Cucaracha. Sehän on klassikko, La Cucaracha. Nee. No me koitan katsoa, miten se toimii. Saako siinä swipattu tavallaan seuraavan tai jotenkin, niin sä et tiedä, miten se toimii. Täällä on näköjään, tänne pystyy niinku tallentamaan myös näitä omia esityksiä. Muut joo. Pystyy katsoa niitä. Joo. Okei. Okay. Me koitetaan vaan saada joku näytä, on... miten se toimii. Ne näkyykö tästä mitään? Joo, vähän näkyy. Ei tästä oikein näy. Vähän, no, tarpeeksi, että siitä saa kuvan. Sä oot nyt kirjautunut. Pystyksi. Joo, tässä oli vaan, että tänne vissiin voi laulaa ja sitten se tallentuu. Okay. Mä en nyt tiedä, miten tässä saa sitten. Eikö siinä pysty liveen? Pystyt koittaa jotenkin, että jos siinä saisi... Voimme koittaa, jos... Mitä artist. Kun mä en ole ikin kuullut edes ton tyyppisestä äpistä. Joo. Ja sen perusteella, mitä sä kuvailit, niin toi on aika siisti idea, jos se menee tosiaan niin, että molemmat laulaa, molemmat näkee ehkä ne sanat. Niin, tässä on ehkä vaihtoehtoja, mutta minkä mä nyt löysin nopeasti tässä, niin on tämä, että voi tehdä niin kuin kuvata itse sitä videoa, ja sitten se näkyy. Okei. No, aloitetaan sillä sitten. Joo, siis niin täällä on jotakin VIP-juttuja. Ai, onko ne maksullisia jotkut ominaisuudet? Joo, eli tää voi niinku laulaa dueton jonkun toisen kanssa. Sitten tommonen niinku ryhmä, voi niinku ryhmänä laulaa. Joo. Sitten voi laulaa yksinään. Ja tämä ilmainen vaihtoehto on, että voi olla dueto jonkun toisen kanssa. Hito hyvä dueto. Sehän on se, mitä me halutaan. Niin. Come on, Jyri. Sä oot vanha impromestari. Sä veit mun ekan improteatteri, mikä tää impro tämmöisen sessio. Nyt mä palautan tän mikä se nyt sana onkaan? Favor. Mikä favor on suomeksi? Niin. Palautan. Sitten mun pää enää toimi. Niin, ei nyt muista enää suomeksi. Palvelu.
palvelus, joo, niin palveluksen. Palautan palveluksen ja pistän sut tämmöiseen kiperään tilanteeseen. Eteneekö siellä? Löytyykö siellä duettoa nyt? Tässä löytyy, niinku, tää voi valita, että kenen kanssa. Okei. Okay. Olisiko tää silleen kuitenkin, että toi toinen on jo laulannut sen aiemmin? En mä tiedä, silleen, selvitetään. Selvitetään. Näkyykö siinä no, sen kokeillaan, jos laulun? Tässä painaa nyt. Joo. Aha. No niin. Haloo, tässä joku tällainen äänitestaus. Okei. No niin. Niin, onko tämä nyt saattaa, en tiedä, pitääkö minun laittaa nämä kuulokkeet pois päästä. Tai joo, laita vaan ne hetkeksi, ei mitään. Kuuluuko mun puheen vielä? Kuuluu. No, nyt mentäisi kuule sieltä. Sanoa jotakin. Kuuluu. Mä kuulen sut ihan hyvin. No joo, no nyt me en enää kuule sinne sinulle. Ei se mitään. No ei. No nyt tää lähtee. Una camisa negra con mi amor está de luto. Hoy tengo en alma una brujo. Hoy sé que te más me hiere que tengo la camisa negra y una pena que me duele. Esto me está menos trabajo. Pues purita, todita tu mentira, mi maldita mala suerte la mía, que aquel día te encontré. Porque perdí el veneno más lejos de tu amor. Que tu moribundo y lleno de dolor, vestir de humo. No sé qué te quiero tocar. Tengo la camisa negra, porque negro tengo el alma. Y yo por ti de calma. No, me kertoo. Laitan nää kuulokkeet. No niin, saatiin pieni näyt. Eli miten se... No joo, se on siis... Joo, ei tossa tuu mitään, jos se osaa noita sanoja etukäteen. Se on niin nopea rytmistä kuitenkin. Oliko siinä sanat? Näkyykö siinä sanat? Kyllä siinä näkyy sanat, joo. Meneekö ne tosi nopeasti sitten? No kyllä sen verran nopeastus meni, että tuota, ei kerennyt itse oikein mukaan. Ja se näkyy toinen, joka... Nyt? Joo, näkyy. Sitten siinä oli niinku, että osa oli niinku silleen, että toi nainen laulaa, kenet ne valitsi tähän duettoon. Joo. Ja sitten osa oli, niinku, että siinä ei kuule hänen laulu ollenkaan. Okei. Okay. Se on niin kuin jotenkin jaettu näköjään osiin. Ja oliko toi live? Oliko toi sille live vai oliko toi jo laulanut sen osuudet vai miten toi? Toi oli jo laulanut, että oli semmoinen. No hitto, mutta siellä on kuitenkin semmoisia, että se on ihan reaaliajassa molemmilla vai? No sillä me käsitin, mutta tämä oli nyt tässä ilmaisversiossa ainut, mitä sai. Niin, okei, okay. Mutta... voiko siinä VIP-versio sitten, tai
sä saat ainakin käsityksen, että siellä saattaa olla sitten VIP-versiossa semmoinen vaihtoehto, että sitten niin, samaan aikaan molemmat. Niin, sellainen käsitys mulla. Joo, ja se sun kaveri just silleen sitä kautta. Kun mä mietin, miten se oli... Se oli niin kuin tutustunut joihinkin ihmisiin ton kautta, ja sitten se oli, kävi Espanjassa tapaamassa niitä, kenen kanssa oli tuolla laulanut. No sitä mä mietin, että todennäköisesti sen on pakko olla ollut se VIP-versio, että ne on samaan aikaan laulanut, sitten ne on ehkä laulun jälkeen jotain jäänyt puhua, tai en mä tiedä, meneekö niin. Se automaattisesti loppuukse vai miten se on onnistunut sitten tutustumaan niihin. Onko tämä suomalainen vai kuka tämä äijä, joka on tälleen tutustunut? Olisi mielenkiintoista jutella. Suomen-ruotsalainen nainen. Okei. Okay. Okei. Okay. Se on käynyt tuolla Cafe Linguassa just. Joo. Siellä tutustunut häneen. Joo. Mutta joo, hän suositteli tätä mulle ja tämä oli nyt eka kerta, kun me testasin. Joo, no se oli hieno nähdä ensi kertaa. No mä olin, me osasin vaan sen kertosäkkeen. Joo. Siinä oli yllättävän paljon sanoja. Joo. Joo, harmi, ettei nähty sitä, että olisi ihan reaalia, jos molemmat sitten se olisi katsonut, hei, mitä tuossa taustalla tapahtuu, mitä niin. Sä oot jossain podcast-vieraan samalla. Mutta toikin oli jo ihan siisti nähdä, että miten se käytännössä toimii. Joo, tässä on eri vaihtoehtoja. Joo, okei. Okay. Tarvitsisi vipiä, jos haluaisi kaikkea päästä. Ehkä sitten ensi kerralla, kun tietää enemmän tästä, tai sitten sä kysyt siltä sun tutulta, että jos se haluaa joskus olla vieraana, niin se voi kertoa lisää tarkemmin. Niin, tässä opetella joku biisi valmiiksi, sitten voisi laulaa. Niinpä. Mutta joo, mä luulen, että tästä tuli aika hyvin niin kuin kaikki. Saatiin vielä tämmöinen suuri grande finale, grand final tähän no loppuun. Joo. Vähän laulamista. Joo, kiitos paljon Jyri. Ja no kiitoksia. Kiitos katsojille. Meidän kaikki linkit löytyy videon alta, meidän nettikauppaa, meidän videoihin, mitä minä ja Jyri ollaan tehty hassusta Duolingo-lauseesta ja kaikki meidän sosiaaliset mediat. Seuratkaa meidän YouTube-kanavaa. Tullaan tekemään lisää näitä podcast-jaksoja suomeksi, englanniksi, monille eri kielillä. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos ja moikka. Kiitos.